Ilmastotietoa tarvitaan mahdollisimman suurella alueellisella tarkkuudella, että joihinkin sovellutuksiin riittää tietää laajempia asioita niin kuin globaali lämpötilakehitys, mutta sitten kun mennään soveltaviin paikallisiin tutkimuksiin, niin silloin tietoa pitäisi saada mahdollisimman hyvällä alueellisella tarkkuudella. Me käytetään Ilmatieteen laitoksella alueellista ilmastomallia nimeltä REMO, ja tämmöinen alueellinen malli tarvitsee aina tuekseen globaalin ilmastomallin, ja ilmastomallien niin kuin peruskäyttö menee niin, että aina tarvitaan koko maapallon kattava globaali malli, jolla simuloidaan ilmakehän ja ilmastosysteemin eri osatekijöitä, ilmakehä, valtameret, jäätiköt ja biosfääri ja niin edelleen. Ja ilmastomallin tulee aina olla globaali, koska ilmiöt on maapallon kokoisia. Mutta sitten näissä globaaleissa malleissa on ongelmana se, että alueellinen tarkkuus on sitten ihan käytännön syistä rajoitettu, ja sen takia näiden globaalien mallien tukena käytetään sitten tarkempia malleja, mutta jotka on sitten vain alueellisia. Ja alueellisilla mallilla päästään käsiksi sitten ilmaston pienilmiöihin, jotka liittyy esimerkiksi meren ja mantereen rannikkoseutuihin, vuoristoihin tai järviin tai niin edelleen. Ja voidaan ajatella, että tämmöinen alueellinen malli on ikään kuin suurennuslasi sitten globaalille ilmastomallille. Ja silloin tämä alueellisen mallin tulos riippuu sen globaalin ilmastomallin antamasta ilmastosta, ja jos siinä on jotain vikaa, niin silloin alueellisen mallin tuloskin menee varmasti pieleen. Mutta jos globaali malli on hyvä, mutta siitä puuttuu ne alueelliset piirteet, niin silloin tällaisella alueellisella mallilla saadaan tarkennettua niitä alueellisia piirteitä. Ja todellakin se globaalin mallin hyvä laatu on tässä lähtökohta. Ja sitten jos mennään käytännön asioihin, niin tällaista alueellista mallia voidaan ajaa kahdella tekniikalla. Voidaan kytkeä se interaktiiviseksi osaksi globaalia mallia tai sitten tehdä niin sanottu offline-simulaatio, jolloin globaali malli ajetaan aluksi ja sitten vasta vaikka jälkeenpäin simuloidaan sitten se haluttu alue tällaisella alueellisella mallilla. Ja tässä on pari kuvaa, jossa on hahmoteltu näitä kahta eri tekniikkaa. Tässä on ensin vasemmalla puolella hahmoteltu globaali ilmastomallia, ja sitten sieltä on poimittu haluttu alue, jota sitten tarkennellaan mallilla, jossa laskenta-alueiden ruutukoko on pieni, ja sitten tämä pystypalkki kuvaa sitä, että siinä on myös useita tasoja pystysuunnassa, kuten on myös globaalissa mallissa. Mutta nyt uusimmat tekniikat on menossa siihen suuntaan, että meillä on globaali malli, jonka laskentapisteykkö voi olla vaikkapa tuollainen kolmiomainen, ja siten, että sitä hilaa tihennetään portaittain yhdellä tai useammalla portaalla sille alueelle, mistä ollaan kiinnostuneet. Ja tässä kuvassa on nyt sitten kolmiportainen tihentymä tälle kiinnostuksen kohteelle. Ja esimerkkinä siitä, miten alueellista mallia voidaan soveltaa, niin tässä kuvassa on nyt tuloksia Saimaan jäätalvista 2000-luvulla, ja käytetty alueellinen malli on nimeltään REMO, ja laskentaruudun koko on 16 × 16 kilometriä. Ja REMOon on yhdistetty tässä työssä niin Suomen ympäristökeskuksen jäämalli. Ja käyttäen tätä REMOa ja Sykkeen jäämallia niin on tosiaan simuloitu 2000-luvun 8 jäätalvea lähtien vuodesta 2000 vuoteen 2009. Ja tässä nyt nähdään, että nämä 8 eri talvea on jään suhteen hyvin erilaisia. Ensinnäkin jos katsotaan jäätymispäiviä ja sulamispäiviä, niin ne on näillä punaisilla pystyviivoilla, niin jäätalvi Saimaalla kestää tyypillisesti joulukuusta toukokuun alkuun. Ja jään määrä on havaintojen mukaan
esitetty punaisilla palloilla ja sitten jään päällä oleva lumi on punaisilla risteillä ja nähdään, että jään paksuus on vaihdellut noin 70, maksimissaan noin 70 senttimetrin ja noin 30 senttimetrin välillä. Ja jään päällä on sitten lunta ollut muutamia kymmeniä senttimetriä. Osa lumestahan muuttuu kohvajääksi ja se on tässä laskelmassa otettu mukaan. Ja sitten kun me simuloidaan näillä malleilla tätä asiaa, niin saadaan itse asiassa aika mukavan näköisiä tuloksia. Meillä on jään paksuus mallin mukaan sinisellä käyrällä ja aika usein punaiset ympyrät ja sininen yhtenäinen käyrä osuu aika hyvin kohdalleen, ei tosin ihan joka talvi. Ja samoin jään päällä oleva lumi niin tulee kohta hyvin simuloitua, mutta onhan täällä puutteitakin. Ja yksi silmiinpistävä puute on se, että jään lähtö viivästyy tyypillisesti mallissa joka vuosi. Eli mallissa jää ei sula yhtä nopeasti kuin luonnossa. Ja tässä on yksi seikka, jota pyritään parantamaan. Käytännössä niitä sitten käytetään erilaisissa tutkimushankkeissa. Esimerkiksi kun tutkitaan Suomen metsien kasvua tulevaisuudessa, niin tarvitaan alueellisten mallien tuloksia, jotta tiedetään, miten lämpötilat ja sateet ja muut kasvuun ja puiden elinkaareen liittyvät asiat kehittyy tulevaisuudessa. Ja muita esimerkkejä tulee vastaan liikenne ja veden kiertokulku, vesivoiman käyttö, rakentaminen, maatalous. Oikeastaan hyvin monet ihmisen toiminnat on jollain tavalla säästöriippuvaisia ja jos ollaan kiinnostuneita siitä, että miten ne muuttuu, kun ilmasto muuttuu, niin silloin tarvitaan alueellisia ilmastomalleja, joilla päästään siihen tarkkuuteen, mitä sovellutuksessa vaaditaan.